Moi kaikille ja tervetuloa taas Vubu TV:n pariin. Jatketaanpa sitten taas siitä, mistä lupailinkin. Eli luvassa olisi Lego The Ninja Go Movie -pussien availua. Siinähän se ensimmäinen pussi jo aukeni, mutta kuka sieltä tuli? Näytänpäs tuosta nuo osat. Elikkä tässä ne ovat. Mutta ennen kuin mennään kasaamaan, niin näytänpä tuosta vielä esitteen. Esitteessä näkyvät siis kaikki hahmot, mutta tällä erää tuli numero ykkönen. Kukas hän sitten on? Kuuluuko tämä hahmo hyviksiin vai pahiksiin? Itse asiassa enpä taida itsekään tietää, sillä en ole vielä nähnyt elokuvaa. Mutta sillä ei kai ole niin väliä, sillä mehän halutaan tietää, mikä hänen nimensä on. Se on Kai Kendo. Tämä hahmo onkin ehta ninja. Sen vuoksi hänen varusteensakin pitää olla kunnossa. Tältä kaverilta löytyykin kendo-varusteet, sillä hän harjoittelee kovasti spinjitsua. Hahmo on saanut aikamoisia iskuja kasvoihinsa, joten hänen tosiaan kannattaisi käyttää tätä kypärää. Naarmuista päätellen luulenpa, että tämä hahmo viihtyy ennemmin ilman tuota kypärää. Ehkä hän haluaa nähdä paremmin vastustajansa. Taidanpa siis jättää nämä hiukset hänelle. Niin, ja toinen syy, miksi hän ei käyttäisi tuota kypärää, on se, että loppujen lopuksi tulen mestarin on opittava kestämään iskuja. Iskujen kestämisestä puheen ollen, hänellä onkin mukanaan tällaiset aikamoiset kepit. Enpä haluaisi joutua hänen tielleen. Löytyyköhän hänelle tarpeeksi hyvää vastustajaa? Niin, ehkä vaikka tästä seuraavasta pussista. Saas nähdä, mitä tämä pitää sisällään. Ehkä tästä on vastusta tuolle edelliselle kaverille. Ainakin miakoista päätellen. Kukas miakkasankari hän on? Hän on hahmo numero 2. Tämähän taitaa mennä aina vain vaikeammaksi. Nimittäin hänen hahmonsa nimen lausuminen. Spinjitsua harjoitteleva Nya. Kyllä, näin on. Nya taitaa olla hänen nimensä. Tämä ninja löytääkin todelliset voimansa veden ninjana. Häntä todellakin kannattaa pelätä, eikä vähiten sen vuoksi, että hän osaa aikamoisen kierrepotkun. Se nimittäin on vähintäänkin murskaava. Mutta mitä kaikkia tämä sitten vaatiikaan? No, tietysti kovaa harjoitusta, tasapainoa ja mahtavaa jalkatyötä. Kärsivällisyydestä puhumattakaan. Voikohan muuten ninjan kohdalla puhua kärsivällisyydestä? Tämän ninjan vaatetuksessa on muuten aika jännä yksityiskohta. Nimittäin tuossa selässä taisi olla mestari Wun kuva. Voisikohan hän olla hänen oppilaansa? Tiedä sitä, mutta tällä erää tulivat hahmot ykkönen ja kakkonen. Kai Kendo ja Nya. Sujuisikohan heiltä taistelu? Psst, otetaanko ottelu? Kuka häiritse keskittymistäni? Sinä! Voi ei, sehän on Kai Kendo. Miten selviän tästä? No, oletkos valmiina? Minä näytän tuolle. Ja niin kaksi ninjaa lähestyy toisiaan. Oh, mitä tämä on? Hei! Luulitko, etten osaa mitään? Minä näytän sinulle. Ja niin Kai Kendo nousi rymisten ylös. Kunnes yhtäkkiä. Mitä kummaa hän tekee? Nya oli päättänyt näyttää kuuluisan kierrepotkunsa. Ja se oli suorastaan tyrmäävä. Mutta ei taistelu siihen loppunut. Minä aion voittaa sinut. En olisi niin varma. Tästä saat ja tuosta. Mutta kuinkahan taistelussa lopulta kävi? Oh, olisi pitänyt syödä aamupala. Niin, niitä mestari Wun muroja. Niin, ehkä niiden voimin he olisivat jaksaneet taistella loppuun saakka. Kiitos kun katsoit videon ja toivottavasti tykkäsit. Nähdään, moikka!